Apua! Tulkaa apuun! Tulkaa apuun! Hemulin ääni. Ehkä tiikerit jahtaavat nyt häntä. Mikä sinua niin ärsytti? Minähän vain kielsin sinua syömästä kasvejani. Apua! Apua! Tulkaa auttamaan! Kuuleeko kukaan? Tuo on Hemuli. Tiikerit taitavat jahdata häntä. Älä nyt hermostu! Minä vain pyysin, että söisi minun kasvejani! Apua! Auttakaa nyt joku! Apua! Päästäkää sisään!